tulkita Jumalan sanaa väärin. Now, we cannot understand the foreknowledge of God, Emme voi ymmärtää Jumalan ennalta tietämistä the predestination of God, tai Jumalan ennalta määräämistä, and the effectual calling of God eikä myöskään Jumalan kutsua, if we cannot understand God himself. jos emme ymmärrä Jumalaa itseään. And we cannot understand God Emmekä voi ymmärtää Jumalaa, if we cannot understand what makes him to be God. jos emme voi ymmärtää, mikä hänestä tekee Jumalan. What qualifies him to be worshipped. Mikä hänestä tekee niin kuin arvollisen saamaan ylistyksen. Because for God to be God, Jotta Jumala on Jumala, he has to possess certain attributes hänellä täytyy olla tiettyjä ominaisuuksia, that will qualify him to be God. jotka ikään kuin antavat hänelle sen, To be God. että hän voi olla Jumala. And qualify him to be worshipped. Ja antavat hänelle sen, että häntä voidaan palvoa. Why are we worshipping this God? Miksi me palvomme Jumalaa? Why don't we worship other gods? Miksi et palvo jotain muita jumalia? Why are we here to worship this God? Miksi me olemme täällä ja palvomme tätä Jumalaa? So he needs to possess certain attributes Hänellä täytyy olla jotain tällaisia ominaisuuksia, so that he might qualify to be worshipped as God. jotta me hyväksymme hänet palveltavaksi Jumalana. And these attributes in God are what brings a difference. Ja nämä Jumalan ominaisuudet on se, mikä tekee hänestä erilaisen. It brings a difference between him and other gods. Se tuo sen eron hänen ja toisten jumalien välille. If God does not have these attributes, he is not different from other gods. Jos Jumalalla ei näitä ominaisuuksia ole, niin hän ei ole eroa toisista He jumalista. is not different from the devil, from Satan. Tai sitten hän ei eroa saatanasta, paholaisesta. He is not different from men. Eikä hän eroa ihmisistä. So there must be something special about him that puts him at a very high rank. Eli hänessä on oltava jotakin sellaista, joka nostaa hänet kaikista korkeimmalle. And that is why before we understand the foreknowledge of God, Ja silloin tämä ennalta tietäminen Jumalasta, predestination and effectual calling, ennalta määrääminen ja kutsu, we have to understand who God is. meidän täytyy ennen kaikkea näitä ymmärtää, kuka Jumala on. And in understanding who God is, we have to understand the attributes that he possesses that qualifies him to be God and to be worshipped. Ja ymmärtääksemme tämän ja ymmärtääksemme, kuka Jumala, meidän täytyy tietää hänen ominaisuutensa, jotta me tiedämme, että hän on arvollinen saamaan sen kaiken So ylistyksen ja kunnian. what are these attributes? Mitä nämä ominaisuudet sitten ovat? They are about 15, but I'll give you 10. Niitä on noin 50, annan sinulle nyt 10. Number 1, 1. God is spirit Jumala on henki and he is infinite. ja hän on iankaikkinen, ikuinen. Infinite means God is not limited by anything. Ja se, että hän on ikuinen, tarkoittaa, että hän ei ole minkään rajoittama. God is not affected by a body, by time, by space. Jumalaa ei rajoita ruumis tai aika tai paikka. He is God because he is God. Hän on Jumala, koska hän on Jumala. So for God to be God and to be qualified to be worshipped, he has to be a spirit who is infinite, who is unlimited. Jotta Jumala on Jumala, joka saa kaiken kunnian ja arvollinen saamaan kaiken kunnian, niin hänen täytyy olla rajaton. God is not affected by anything. Jumalaan ei vaikuta mikään. He is not limited by time Häntä ei aika rajoita mitenkään, because God is not a man. koska Jumala ei ole ihminen. John chapter 4 verse 24. Johanneksen evankeliumi 4. luku ja jae 24. The Bible says God is spirit and those who worship him must worship him in spirit and in truth. Siellä sanotaan, että Jumala on henkiä, jotka häntä palvovat, heidän tulee palvoa hengessä ja totuudessa. So for God to be God, Joten jotta Jumala voi olla Jumala, he has to be infinite and
a spirit. Hän täytyy olla ääretön ja henki. And he is not like any kind of spirit. Eikä hän ole kuin mikä tahansa henki. Because he's not affected by a force, by a form, by time or by anything. Koska häneen ei vaikuta yhtään mikään, ei mikään voima tai aika tai yhtään mikään. Every other creature was created. Kaikki muut olennot on luotuja. But God was never created. Jumalaa ei koskaan luotu. He exists because he is God. Hän on olemassa, koska hän on Jumala. Are you understanding what I'm saying? Ymmärrättekö mitä sanon? So for God to be God, he has to be infinite and spirit. Jotta Jumala voi olla Jumala, hänen täytyy olla ääretön ja henki. Number 2. Ja numero 2. For God to be God, Jotta Jumala voi olla Jumala, he has to be omniscience and omnipotent. hänen täytyy olla kaikkialla läsnä oleva Omniscience means all knowing. ja myös kaikki tietävä. Omnipotent means almighty or all powerful. Omnipotentti eli kaikki voiva, kaikki voiva. Yes, almighty. So for God to be God and to be qualified to be worshipped as God, he has to be omniscience, number 1. Ja jotta Jumala voi tulla kaikkien palvottavaksi, hänen täytyy olla All knowing. kaikki tietävä Jumala. He has to be omnipotent, almighty. Ja hänen pitää olla kaikki voiva, kaikki voipa. Not every God is omniscience and omnipotent. Kaikki Jumalat eivät ole kaikki voipia, kaikki tietäviä. Satan is not omniscience. Ja saatana ei ole kaikki tietävä. Satan is not omnipotent. Ja saatana ei ole kaikki voiva. Are you understanding this? Ymmärrättekö tämän? So God is qualified to be worshipped Joten Jumala on arvollinen saamaan kaiken palvonnan. because he is omniscience. This is what gives him the difference. Koska hän on kaikki tietävä. Ja And tämä tekee sen eron. And he is omnipotent. Hän on myös kaikki voipa. Now, omniscience Nyt tämä kaikki tietävyys is the ability of God to know everything. se on Jumalan kyky tietää ihan kaikki. There is no knowledge that is hidden before God. Ei ole mitään tietoa, joka olisi Jumalalta salattu. God knows everything in heaven, on earth and underneath the earth. Jumala tietää kaiken taivaassa, maan päällä ja maan alla. And this knowledge of God is not like any kind of knowledge. Ja tämä tieto, joka Jumalalla on, se ei ole mitä tahansa tietoa, ei samanlaista kuin muu The tieto. knowledge of God is a knowledge with power. Jumalan tieto on voima. Are you understanding? Ymmärrättekö? Because the knowledge of God has the capacity to unveil mysteries. Koska Jumalan tiedolla on voima paljastaa salaisuuksia. Hidden things that have been hidden for centuries. Salattuja asioita, jotka ovat olleet salassa vuosisatoja. When the knowledge of God comes, it unveils, it reveals. Nothing is hidden before his knowledge. Kun Jumalan tieto tulee, niin se paljastaa, se avaa asioita, antaa ilmestystä. Mikään ei voi olla salattua. Deuteronomy chapter 29 verse 29. 5. Mooseksen kirja 29 verse 29. 29 ja jae The 29. Bible says the secret things belong to the Lord our God, but those things that are revealed belong to us, to our children forever, so that we may do all the words of this law. Eli 29 jae 28. Salatut asiat kuuluvat Herralle meidän Jumalallemme, mutta ne, jotka on ilmoitettu, kuuluvat ikuisesti meille ja meidän lapsillemme, että me toimisimme kaikkien tämän lain sanojen mukaan. It is only the knowledge of God that can know the secret things that are hidden. Vain Jumalan tieto on se, joka voi tietää kaikki salatut asiat. If God has not revealed, no man can know. Jos Jumala ei ole paljastanut ja ilmoittanut sitä, niin kukaan ihminen ei voi sitä tietää. Unless God reveals. Ellei Jumala ilmoita ja anna ilmestystä. For John to understand the apocalypse, the things that must come.
jotta Johannes pystyi ymmärtämään sen ilmestyskirjan asioita, sen ilmestyksen, It ja was mitä supposed- tulee tapahtumaan. It was supposed to be revealed to him by the Alpha and Omega. Niin se piti hänelle ilmoittaa alfan ja omegan kautta. God, Jumala, the knowledge of God, Jumalan tieto, knows the end from the beginning, tietää kaiken alusta loppuun and the beginning from the end. ja lopusta alkuun. You can't understand that Et voi ymmärtää tätä with your human mind. ihmisjärjelläsi. How wonderful God is. Kuinka ihana Jumala That on. he knows the end from the beginning Jumalan ihmeellinen, hän tietää kaiken lopusta alkuun and the beginning from the end. ja alusta loppuun. God is at the end as though not at the beginning. Jumala on lopussa aivan kuin alussakin. God is at the beginning as though not at the end. Jumala on alussa aivan kuin siellä lopussa. Are you understanding what I'm saying? Ymmärrättekö mitä sanon? That is the knowledge of Se God. on Jumalan tieto. It is a powerful knowledge. Se on voimallista No tietoa. one can stand before him. Kukaan ei voi seistä hänen No one edessään. can stand before God. Kukaan ei voi seistä Jumalan No one edessä. can compete with God. Kukaan ei voi Jumalan kanssa kilpailla. God is omniscience. Jumala on kaikki tietävä. He knows everything. Hän tietää kaiken. He knows everything. Hän tietää kaiken. And the knowledge of God is a knowledge with a purpose. Ja Jumalan tieto, sillä on tarkoitus. It is a knowledge that is powerful, number one. Se on tietoa, joka on voimakasta ensinnäkin. Number two, it is a knowledge with a Ja purpose. toiseksi se on tietoa, jolla on tarkoitus. What is the purpose of the knowledge of God? Mikä on Jumalan tiedon tarkoitus? Salvation through Jesus Christ. Pelastus Jeesuksen Kristuksen kautta. So the knowledge of God Joten Jumalan tieto, has a purpose. sillä on tarkoitus. And the purpose Ja se tarkoitus is in his son Jesus. on hänen poikansa Jeesus. Salvation through him. Ja pelastus hänen kauttaan. That's the purpose. Se on se tarkoitus. God knows yesterday. Jumala tietää eilisen. God knows the present. Jumala tuntee tämän päivän. God knows the future. Ja Jumala tuntee tulevaisuuden. It is very powerful to understand these things. Todella voimakasta, kun ymmärtää tämän. That's what makes him different from other gods. Se tekee hänestä täysin erilaisen kuin mikä muu Jumala. I have tried to follow some other religions about their God. Olen yrittänyt vähän tutkia jotain muita uskontoja ja heidän jumaliaan. And I've discovered that their God is not omniscience. Ja olen huomannut, että heidän jumalansa ei ole Messias. It even exposes them in their books. Jopa se sanotaan heidän kirjoissaan. He is not omniscience, he does not know. Sanotaan, että ei hän ole kaikki tietävä, ei hän tiedä kaikkea. I was following a video yesterday. Katsoin eilen erästä videota. And then this man from the other religion, Ja sitten siellä oli mies, joka edusti toista uskontoa. he was asked, Ja häneltä kysyttiin, why do you believe your God? miksi sinä uskot sinun Jumalaasi? He did not even know why he believes his God. Ei hän edes tiennyt, miksi hän uskoo omaa Because Jumalaansa. his God does not know the fate of his people. What is gonna come upon Koska them. Jumala ei tiennyt, mitä hänen kansalleen tulee tapahtumaan. Whether they're gonna go to heaven or whether they're not going to go to heaven. Eivät he edes tienneet, että pääsevätkö he ehkä taivaaseen tai eivät. It says also that their believers are going to pass through hell before they come to heaven. Ja siellä sanotaan myös heidän kirjoituksissaan, että ne uskovat kulkevat helvetin läpi ennen kuin pääsevät taivaaseen. What a small God is that? Mikä pieni Jumala tällainen. Our God is a big God. Meidän Jumalamme on suuri Our Jumala. God is a great God. Meidän Jumalamme on suuri Because Jumala, he is all knowing. koska hän on kaikki tietävä. He knows the minds of every one of us right now. Hän tietää kaikkien meidän ajatuksetkin tällä God hetkellä. knows your heart even more than you know it. Herra tuntee myös sun sydämesi enemmän kuin sinä itse. God knows you even more than you know yourself. Jumala tuntee sinut paremmin kuin sinä itse tunnet itsesi. There are things I've discovered about myself that I did not know when I was young.
Olen itsestäni havainnut sellaisia uusia asioita, mitä en tiennyt silloin, kun olin nuori. But God knew them Mutta Jumala tiesi ne before I even knew. jo ennen kuin minä itse edes tiesin. God knows everything. Jumala tietää kaiken. And then God is omnipotent. Ja Jumala on myös kaikkivoipa. Genesis chapter 17 verse 1. Ja ensimmäisessä Mooseksen kirjassa luvussa 17 jakeessa 1. The Bible says, now when Abram was 99 years old, the Lord appeared to Abram and he said to him, I am the Almighty God. Walk before me and be blessed. Be blameless, sorry. Thank you. Ensimmäinen Mooseksen kirja 17 jae 1. Kun Abram oli 99 vuoden ikäinen, Herra ilmestyi hänelle ja sanoi, minä olen Jumala, kaikkivaltias. Vaella minun edessäni ja olen nuhteeton. What does it say in Finnish? Minä olen Jumala. I am God, the Almighty. Almighty. Yes. Hallelujah. Can we just clap our hands for this God? Voidaanko taputtaa tälle Jumalalle? Amen. God is almighty. Jumala on kaikkivaltias ja kaikkivoipa. No man can compete with his power. Kukaan ihminen ei voi kilpailla hänen voimastaan. The power of God is unmeasurable. Jumalan voimaa ei voida mitata. You cannot weigh the power of God. Et voi mitata tai punnita Jumalan voimaa. The power of God is unlimited. Jumalan voima on rajaton. God can do whatever he wants with his power. Jumala voi tehdä mitä tahansa hän tahtoo sillä omalla He voimallaan. can create whatever he wants with his power. Hän voi luoda mitä tahansa omalla voimallaan. He can bring out of nothing something. Hän voi tehdä tyhjästä jotakin. When God says, let there be light, light shall come. Kun Jumala sanoo, tulkoon valo, niin valo tulee. When God says, let the heavens come, the heavens shall come.